EF4 rangaistus slaukaus. Strafslag för EF4 betyder 8-12. Så slutar kunden. Christian Vesalainen. Strafslag 1. Slag 10. Christian Vesalainen. Ensimmäinen maali ylivoimalla. Maalin tekijä 54 Sebastian Nyy. Syöttäjä 74 Julius Nättinen. Ylivoiman maalin aika 26.39. Thank you.
Tequila, negra y kilómetro 20.
ja tilanteessa siirrettiin rangaistus. Ja koska vielä muunen on otettiin, on Pakarinen siisempi ottaa. Tretti on. Thank you.